on tämmönen Kurvisen Timon saappaat, että pitäisi vaihtaa pohjat ja korot. Tää on ilmeisesti Gen 4 kakkosen koko. Kaivoo lestin valmiiksi, mä lyön tän lestin kengään. Näin. Nyt tulee aika hienosti heti ryhtiä. Niin, aika kulunut tää korku, kun pitäisi kiilata, niin mä otan tän kokonaan veke. Meidän on helpompi vaihtaa koko korku kiilata se näin. Noin. Tän jälkeen mä täppään nää naulan päät pois, ettei tuu kipinää. Joo, tässä on nää vanhat tikit, mitkä näin, niin ne pitää ajaa pois siitä. Jotta mä saan purettua tän pohjan, se on niin tiukas oikeasti. Nää on usein niin hiton tiukassa, että ne joutuu välillä lämmittää. Tääkin on sillä rajalla, että tän saa. Täytyy panna lämpeämään. Joo, tää kyllä pirun tiukas. Miten ne jenkit aina sanoo, että älä tee tätä kotona? Prässätään kiinni. Prässätään kiinni nyt pohja. Matti korjaamossa, niin tää on niinku kengän tekopuolen puristin ja siellä pitää olla lesti sisällä. Puristaa sen pohjan kiinni. No niin. Sen jälkeen mä neulon ne. Pohjaneulomakoneella. Siinä vedettiin nyt ommeltiin pohja kiinni ja nyt tämän jälkeen istuttaa korko siihen. No niin, voidaan ottaa tää lesti pois täältä, että saadaan korko kiinni. Vanhat pätkälamput pois. Uudet tilalle. Okei, nyt pannaan korko kiinni. Maalataan ne pohjat sitten. Vesiohenteista maalia. Tässä on
Oikeastaan hyvä esimerkki tämä koko projekti, mitä tässä on korjattu. Että aika harvinaista, että tekijä korjaa. Pannaan vielä saapanrasvat pintaan. Tää olisi hyvä, jos se antaisi vähän imeyttä. Täällä kyllä saadaan ihan huippukorjauksia tehtyä. Periaatteessa pystytään purkamaan koko kenkä ja kasaamaan uudelleen. Se vaatii silloin, että täytyy olla kaavat ja lestit. Tässä me meni nyt vähän toista tuntia, kun me